just laskeuduin. Ensi fiilikset, ensi vaikutelmat. Ensinnäkin täällä Catanian lentokentällä on aivan saatanasti porukkaa. Siis mitä ihmettä? Joo, ja opasteita ei siis juurikaan ole, niin täällä nyt sitten saa hieman pyöriskellä, että minne tässä oikein pitäisi mennä. Ja totesin tuossa lentokoneessa, että ensimmäisen kerran ikinä reissussa, niin enpä muuten ollut muistanut tai tajunnut ottaa yhtään selvää, että mitenhän mä muuten pääsen sieltä lentokentältä sitten näin kuin kaupungin keskustaan. Mutta iloisesti onneksi ystävämme tekoäly ChatGPT mahdollisti tämänkin nopean kysymykseen vastauksen selvittämisen.